30 kilometrin maailmanmestaruuskisojen viimeinen naisten hiihtomatka kyseessä, ja näin naiset pääsevät matkaan. Ja Virpi Kuitunen lähtee tapansa mukaan jälleen vahvasti liikkeelle ja työntää vahvoin tasatyönnöin. Aino-Kaisa Saarinen vieressä, sitten Justina Kowalczyk ja perässä Petra Majdic ja Kristiina Smigun ja sitten muut heidän perässään. Joten kilpailu on lähtenyt käyntiin. Oberstdorfin voittoa puolustaa kahden vuoden takaa Marit Björgen. Kuitunen silloin hopealla ja Venäjän Natalia Baranova Masolkina oli silloin kolmas, mutta hän ei ole nyt mukana. Saarinen oli silloin kilpailun neljäs. Ja Torinossahan kisattiin vapaalla hiihtotavalla. Ja sieltä Virpi Kuitusen johdolla Justina Kowalczyk on aloittanut myöskin pirteästi. Naiset tulevat ja ilmeisesti tuo lähtö sujui ihan ongelmitta koko porukalta. Ja sitten seuraava väliaika. Kohta 5 kilometriä täyttyy. Lähes 5 kilometriin. Shevchenko tällä hetkellä Majdicin kanssa kärjessä. Suomalaiset hyvin mukana. Juhauk on parantanut. Ja sitten muut. Suomalaisetkin ihan siinä. Kuitunen 6, Saarinen 7. Eli nuoren Teresa Juhaukin veto on ollut niin kova, että se on nyt monille liikaa. Ja vauhtia on tässä kilpailussa sen verran nyt. Siinä on se reilu tusina hiihtäjiä kärkiryhmässä ja sen jälkeen on monilla vaikeaa. Steira sinnikkäästi seuraa koko ajan siinä, mutta antaa koko ajan myöskin Juhaukin tehdä töitä. Eivätkä muutkaan lähde nyt vetohommiin. Juhauk on ollut kärjessä suunnilleen nyt 7,5 kilometriä tässä kilpailussa. 7 kilometriä ainakin. Suurin osa matkasta hän on johtanut. Kuitunen, Saarinen. Kelpo paikoilla siinä. Jörgen. Hänkin hyvissä tarkkailuasemissa. 18 hiihtäjä Japanin Sumiko Yokoyama on 10 sekuntia perässä. Ja siihen katkeaa nyt tämä ryhmä. Ja sen ryhmän sisälläkin on jo joitakin aika merkittäviä aikaeroja. Eli melko pian ilmeisesti on se tilanne, että pääryhmässä on se reilu tusina hiihtäjiä. Ja tässä tilannetta reilun 11 kilometrin kohdalta. Kowalczyk jo 17 sekuntia jäljessä, 20 toki. Ja tippuu lisää. Skofterud saman verran, Longa 18. Britta Nurgren jo 27. Kyntsel 28. Mielenkiintoinen kilpailu on käynnissä. Ja suomalaisilla tässä vaiheessa mitä parhaat mitalimahdollisuudet tässä kilpailussa. Yli puolet hiihdetty ja 2 suomalaista 4 parhaan joukossa. Kuitunen vilkaisi taakseen. Hellittääkö sen verran, että Saarinen saa porukan kiinni? Ei hellitä. Ei hellitä. Pudistelee täällä pubi. Tässä on nimittäin nyt Virpillä sellainen mahdollisuus, että paljon töitä pitkän aikaa tehneet norjalaiset saattavat olla kypsymässä hänen vauhdinpidossaan. Ja silloin tietysti Aino-Kaisankin tilanne muuttuu paremmaksi. Norjalaiset eivät tässä kohdassa ota juomaa ollenkaan. Mutta siinäkin nähtiin hyvä esimerkki siitä, kuinka hyvin Kuitusen sukset luistavat. Hän otti rauhassa nestettä ja siitä huolimatta sauvoilla rajusti töitä tekevät norjalaiset eivät päässeet hänestä ohi edes. Smigun tulee tässä. Saarinen on pystynyt jättämään Smigunia koko ajan lisää myöskin. Se on hyvä merkki. Majdic hiihtää hänkin yksin. Siellä ei ole nyt kenelläkään vetoapuja oikeastaan. Jännä tilanne. Kärki kolmikko yhdessä, mutta sen jälkeen hiihtäjät
taivaltavat yksin seuraavilla sijoilla. Juhauk Steira. Rintamana tulevat norjalaiset vierekkäisillä laduilla. Ja Virpi tekee järkevästi, peesailee, rauhassa katselee tilannetta. Ei ole mitään syytä nyt iskeä. Ja sitten noin 80 metriä Ainopäisen Saariseen ero. Ja edellisessä väliaikapisteessä Steira Kuitunen 5 sekuntia ero Juhaukiin, josta sitten 20 sekuntia Saariseen, mutta Saarisella edelleen hyvä mahdollisuus nousta tässä kilpailussa kolmanneksi, koska Juhaukilla on tiukka paikka, ankara tilanne tässä vaiheessa kolmannella sijalla. Sama juttu. Ja tämä näitä harvoja haarakäyntinousuja, jossa seuraava tällä eteläisen puoleisella lenkillä myöskin haarakäyntinousu. Sitten eroa tullut hirvittävästi lisää. Aivan häkellyttävän paljon. 5 sekuntia vajaalla ja 10 siihen lisää nyt 15. Vajaalla kilometrillä. Ja sieltä tulee jo Saarinen. Ja hänkin jää lisää. Pronssikamppailu on nyt kääntymässä ja kääntynyt vahvasti Teres Juhaukin hyväksi. Nuori norjalainen tekee tässä elämänsä hiihtoa, haukkoo henkeä. Ja kaikki on pelissä myöskin Virpi Kuitusella, joka nyt on avannut tämän kirikamppailun jo hyvissä ajoin, ennen kuin tulevat tähän maalialueelle. Virpi Kuitusen tasatyönnöissä on nyt niin hyvin voimaa, että hän ottaa nyt metriltä hieman eroa. Eroa on sen verran, että sehän riittää, kun vain maalialueellakin puhtia vielä löytyy. Steira tekee vimmatusti töitä ja Virpillä rauhallisempi tahti, mutta johto pysyy hänellä. Ei pääse Steira enää nyt tähän kovin helpolla enää mukaan. Siinä ei ole kuin 6, 7, 8 metriä, mutta lisää tulee koko ajan. Joka työnnöllä kyllä Virpi tämän ratkaisi sittenkin, vaikka hetken siellä nousun päällä oli jäänyt pari sekuntia, mutta nythän on jo 2 sekuntia edellä vähintään. Ja tässä ei kyllä hellitä enää, vaikka Steira tekisi mitä tahansa. Näin tulee maalialueelle Virpi Kuitunen ensimmäisenä. Reilu 300 metriä on jäljellä ja 10 metriä suunnilleen ero hieman vähemmän Steiraan. Ja nyt on Virpillä kaikki pelissä. Kultakamppailu on kääntymässä hänen edukseen. Loppukiritaistelu on julmaa tällä hetkellä. Virpi kasvattaa työntötyönnöltä eroa ja hänellä on ollut mainio vauhdinjako tässä kilpailussa. Hän on antanut norjalaisten tehdä töitä ja nyt on loppukirikamppailussa. Hän on Steiraa vahvempi. Steira väsyy takasuoralla. 25 metriä eroa jo, ei ole kysymystäkään siitä, kuka on tämän päivän hiihtokuningatar. Se on Virpi Kuitunen, joka ratkaisi oivallisesti, taktisesti täyskymppi suorituksesta. Ja kaikki muutkin tietysti, jotka tähän ovat vaikuttaneet, saavat täyden kympin. Tämä oli mestarillinen näytös. Aika kiduttava jossakin vaiheessa, ennen kaikkea se viimeisen nousun päällä tullut 2 sekunnin takapakki, mutta nyt se on Virpin juhlaa. Ja Virpin juhlaa loppusuoralla. Kolmas kulta näissä kisoissa Virpi Kuituselle. Ja tässä tulee näiden kisojen hiihtokuningatar Virpi Kuitunen loppusuoralla. Hän on karistanut Kristin Steiran taakseen ja näin juhlat jo täydessä käynnissä Virpi Kuitusella loppusuoralla. Varaa myöskin nostaa kätensä ylös ja hän ottaa päämatkallaan kultaa täällä Sapporossa. Hieno kilpailu häneltä ja näin palkinto myöskin kovasta uurastuksesta tässä rajussa kilpailussa, jossa hän sai tehdä ihan loppuun asti töitä kukistaakseen Kristin Steira, joka tässä juhlii hopeamitaliaan, hopea saavutustaan. Kultaa Virpi Kuituselle ja hopeaa Kristin Steiralle. Kova kamppailu ja sitten pronssia Norjan Teres Juhaukille, joka tekee täällä loppusuoralla tai vielä takasuoralla töitä. Virpi Kuitusen suoritus ei jättänyt tänäänkään kylmäksi ketään. Hän on maailman paras naishiihtäjä ja 3 kultaa näissä kisoissa. Se on mahtava saavutus. Hieno homma. Onnittelut myös täältä selostamosta Virpi Kuituselle hienosta saavutuksesta ja urakasta tänään. 5. Suomen kultamitali näissä kisoissa ja sitten
Teres Juhauk, sensaatio Norjasta, nuori hiihtäjä. Ehdottomasti senkin takia, että teki niin rajusti töitä alkumatkalla ja jo 10 kilometriä sitten näytti siltä, että voisi melkein lopettaa hiihtämisen, mutta hirmuisella sisulla on. Ja tahdon voimalla hän ottaa pronssimitalin ja se on päivän ehdottomasti suurin yllätys tällä naisten 30. Ja vielä löytyy tahtia ja rypistystä loppusuoralla. Teres Juhauk, kilpailun kolmas. Ja sitten loppusuoralla neljänneksi Aino-Kaisa Saarinen. Saariselle sama sijoitus kuin tuli 2 vuotta sitten maailmanmestaruuskisoissa. Ja näin Aino-Kaisa Saarinen kilpailussa neljänneksi ei saanut Juhaukia kiinni. Kuitunesteira, Juhauk, Saarinen.